Tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja rouva Jenni Haukio aloittivat tiistaina tärkeän valtiovierailunsa Ruotsiin. Presidenttiparin ilta Tukholmassa huipentuu suomalaisvieraiden kunniaksi järjestettyyn juhlaillalliseen, jossa Niinistö pitää myös puheen. Rouva Jenni Haukio oli valinnut kuninkaallinnassa järjestettävälle gaalaillalliselle kauniin kimaltavan, sävyltään siniharmaan iltapuvun, jota koristivat pitkät hihat sekä näyttävä kirjailu. Haukio on läpi vierailunsa suosinut vaatteissaan erilaisia vaaleita sävyjä, eikä juhlaillallinen ollut poikkeus. Kuningatar Silvia edusti puolestaan niin ikään pitkähihaisessa, mutta kirkkaammassa fuksian värisessä iltapuvussa. Silvian päälakea koristi kaunis kruunu. Sekä Jenni Haukion että kuningatar Silvian hiukset oli kammattu siististi taakse. Kuninkaanlinnan illallistapahtumassa edusti lähes koko Ruotsin kuningasperhe prinsessa Madelainea ja hänen puolisoaan Chris O'Neillia lukuun ottamatta. Kruunun prinsessa Victoria luotti juhlaeleganssissaan vaaleaan siniseen. Victoria oli pukeutunut kuninkaanlinnaan saapuessaan näyttävään iltapukuun, jota koristivat lyhyet hihat sekä matalakaulus. Myös Victorian päälakea koristi niin ikään näyttävä tiara. Victoria edusti tilaisuudessa odotetusti yhdessä puolisonsa prinssi Danielin kanssa. Prinssi Karl Filipin puoliso prinsessa Sofia oli valinnut ylleen köökkaan punaisen iltapuvun, jota koristi näyttävä laahuus. Päässään Sofialla oli hopeinen tiara. Prinssi Karl Philipp puolestaan edusti tuttuun tapaan mustassa frakissa, kuten myös kuningas Karle Kustaa, presidentti Niinistö sekä prinssi Daniel. Kuninkaanlinnassa nähtiin myös liuta poliitikkoja, ministereitä, yrittäjiä ja kulttuurivaikuttajia niin Ruotsista kuin Suomestakin. Paikalla olivat muun muassa puolustusministeri Antti Kaikkonen, Ruotsin pääministeri Magdalena Andersson, Suomen elinkeinoministeri Mika Lintilä sekä näyttelijä ja Tukholman kaupunginteatterin johtaja Maria Sid. Maria Sid oli valinnut ylleen kuninkaalinnaan klassisen mustan iltapuvun, jota koristivat pitkät hihat sekä syvään uurrettu kaulaaukko. Ruotsin pääministeri Magdalena Andersson puolestaan luotti niin ikään tummaan iltapukuun. Anderssonin samettinen tumman sininen puku oli kuitenkin kruununprinsessa Victorian tavoin lyhytihainen.